Mitä hei Minttu grooming on? Voisi tiivistetysti sanoa, että se on lapsiin kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa, mitä voidaan tehdä internetiä hyväksikäyttäen. Lapsella tarkoitan siis alle 18-vuotiaasta. Kun henkilö lähtee groomaamaan, niin hän tämän keskustelujen kautta yrittää luoda semmoista luottamuksellista suhdetta nuoreen lapseen ja saada hänet toimimaan tietyllä tavalla, esimerkiksi lähettämään sitten vaikka alaston kuvia tai seksuaalisväritteisiä viestejä tai jopa videoita. Ja minkä takia me halutaan puhua tästä, niin me voidaan kertoa, että tällaista tapahtuu, jolloin sitten sinä itse et välttämättä joutuisi sen kohteeksi. Lapset, nuoret ei aina ymmärrä sitä, että välttämättä edes joutuu groomauksen kohteeksi. Se voi aiheuttaa tosi isoa häpeän tunnetta, kun sitten jossain vaiheessa tajuaa, että mua on yritetty käyttää hyväksi tai on jopa käytetty hyväksi. Niin on hyvä muistaa aina, että se ei ole ikinä sinun syy, jos joku henkilö lähtee sua groomaamaan, vaan se on aina sen henkilön